Julip Joe. Joe. Ja. Zie je dus? Dan zit het niet. Ullut. Piensin oppaassaluka. Ullumi Sisimiuni. Pissana nakak. Sira nissatak. Sumut ivittanniannappu. So joo. Vikka. Avinna niillä, että makaasussa vaan itse. Hello. Hello. Inni kutsin mä tuossa sitten niikki jotain. Ne tuli siitä. Sieltä. Vuonna on sukkein. Illo kaffi kummua. Adia näin. Nummua. Nummua. Teksti valtsosti me poppa. Hieno. Ja. Kun niitä kikkiron luksus itse ylösti. Hello. Muutin mittun niitä on pokko. Tiittä akangoongidin ässani. Aus on ukko. Assan noin mudoppu. Loppu. Initun niitä on internetun niitä on pokko. Tiittä. Sisimiuni. Sisimiut näyttää eriä näissä. Teppaunga omin metsyt. Oikein tuffitsillä tää lukson jumma. Mennä rimsillä kiekki. Äliä näin. Sisimiut ajanmakka. Äliä näin on. Ullumi affiningornak. 1, 2, 3, 4. Ullut sisamanninga allornitsit. Hello. Teppa omin metsyt. Pikken. Hei.
Ganz gut so otti. Noin. Mitä konsultissa? Hei. Lumikki ullok. Sakai. Sisukoppa. Pillow. Iya. Sanoo meitto. Usaan sun tavaaja on yhdessä. Iya. Mennäsim siitä. Kiisam arianai. Tsus. Tässä on edin mukaan loppumarketit, salikkariut. Ja. Kiisam arianai Sisimiuni. Kun on. Kaamit ilo naattit misingisima. Ua ilo naatik tekitsäys. Udah pik? Halo. Kinjirojimikket. İlişimengida. Ua ilişimeng. Ilişim Kisiä idawa. Ja. Kommunen då. Ja.
Sumot. Idulis. Sisimiuni kami. Kenca fingerput ko yan, makita. Mag-adja tanlok sukcing ako kenca. Okay? Pinolchor ka. Sinita fita. Kenca fit. Isinin mo tangal ko yan. 알랑뜨르sit. Sitingan ikan. Popo. Tekli makitsangan. Kami.